Olen Mira Kyllästinen Turusta ja tänä kesänä työskentelen Helsingin kaupungin kiinteistövirastolla geoteknisellä osastolla suunnitteluavustajana. Opiskelen geologiaa Turun yliopistossa ja erikoistumisaiheenani on kallioperägeologia. Mun nimi on Ilkka Satola ja mä toimin kiinteistövirastolla geoteknisellä osastolla kalliorakennustoimiston toimistopäällikkönä. Me on lähdetty siitä liikkeelle, että me halutaan tarjota nuorille semmoinen hyvä aloituspaikka. Monelle tämä saattaa olla ensimmäinen työpaikka, missä työskentelee, ja halutaan toimia vastuullisesti siten, että kohdellaan kaikki oikeudenmukaisesti ja pyritään mielekästä työtä tarjoamaan. Tänä kesänä mä oon päässyt tekemään aika monenlaisia töitä, eli oon tehnyt rakennusgeologista kallioperäkartoitusta, eli käynyt katsomassa kallioleikkauksia ja tehnyt niistä mittauksia. Ja sen lisäksi mä oon sitten käynyt mittaamassa pohjavesiä ja tarkastellut yleisesti näitä Helsingin alueen pohjavesiputkitietoja. Eli jos niissä on jotain poikkeavaa, niin sitten niitä on yhdessä mietitty, tarviiko jotakin jatkotoimenpiteitä. Kiinteistövirastohan on niin kuin monitahoinen virasto, eli viraston päätehtävä on hallinnoida kiinteistöomaisuutta, maaomaisuutta, myydä, vuokrata, näin poispäin. Valmistumisen jälkeen mä toivoisin jatkavani edelleen näissä kallioperägeologian liittyvissä työtehtävissä, eli joko rakennusgeologian tai sitten kaivostoiminnan puolella. No, suosittelisin Helsingin kaupunkia kyllä ehdottomasti kesätyöpaikkana, että täällä on asiat hoidettu sujuvasti ja on saanut paljon uutta oppia itsekin, ja hakisin kyllä itsekin ehdottomasti uudestaan.